No niin, morjesta vaan teille kaikille. Mun nimi on Raive7 ja aloitettaisiin tää tällainen Minecraft Let's Play. Stop voi poistaa, jos rakentaa uuden maailman. Mä en osaa kirjoittaa ihan sama. Niin, mä oon valittu tän nimestä. Niin pelataan nyt tää. Ja me jossain vaiheessa tuun tekemään mun kavereitten kanssa tai kaverin serverissä kavereitten kanssa tätä Let's Playtä, multiplayer Let's Playtä. No niin, kiva päästä viidakkoon heti. Poten tänne puumajan. Voi, että kun nyt lakaa, annetaan maailman vähän latautua. Aina otkaas, mä laitan pauselle, kun tää lataa. No niin, ei siinä kauaa kestänytkään, mutta vieläkin vähän lataan, tai ei se haittaa. No niin, hakataan puuta tästä ja rakennetaan puumaja. Mut mä tässä sarjassa mä en tuu vetämään tätä läpi, koska mä oon huono tässä pelissä. Ja mä en tuu tappamaan Ender Dragonia ja näin, että ei niinku älkää edes kuvitelko sitä. Täällä vedessäpä joku elämä. Haluan häneltä ruokaa tai jotain. Vähän oksettava olo. Ei se haittaa. Nyt alkotaan sitä puuta ja rakennetaan bene bomaja. Ja niin, että jos katsoitte kanavan esittelyvideo, niin huomasitte varmaan, että vaihoin teksturapäkkiä tällaiseen HD-teksturapäkkiin. No, jos niin, voin ehkä laittaa teksturapäkin linkin, et jos vaan, tai en mä taida laittaa, mutta niin, että mä en ole ihan varma tästä teksturapäkistä, mutta niin, no niin, kyllä jotkut varmaan tietääkin tää. Onko, no eikö mä sain kahta erilaista puuta. Tehdään nyt näistä kaikista. Tosta mä teen talossa. Se on ihan harmaata, mitä ihmettä. Ihan samanlaista enemmän, niin mä rakennan siitä mun talo. Hakataan nyt tästä vielä vähän lisää puuta ja sitten aloitetaan talon rakentaminen. Niin. Orikin tulee vähän hiljaisia hetkiä, kun mä oon vasta aloittanut tämän videoiden tekemisen. Ei ole niin paljon sanottavaa. Kun niin. On niin. Siis niin kun mä tuun tekemään tässä Let's Playssä sitä normaalia Minecraft-juttuja. Ihan normaalia, että mä en tee mitään ihmeellistä. Mä en tee Redstonella mitään, mä en osaa tehdä sillä mitään. Paitsi ehkä jotain. Mä saan rajattaa teidän teet sillä. Vähän mauvaa. Osaan mä sen jopa. Mikä toi on? Siemeniä, mitä? Niinku ihan randomissa löytyy maasta siemeniä. Weird or something. Siellä on korkea puu. Tonne mä teen sen. Mistä mä pääsen ylös? Tästä.
Ei mä tee vaan näin. Sulla laittaa alleni blokkia. Noin. Tän sitten kattoo. Onks mä shifti pohjassa? No. Tänne tällainen pikkuinen alusta. Ja mä tuun varmaan tekemään semmosesta siis Skyblockista. Mutta se ei ole ihan normaali Skyblock, että se on tosi paljon erilainen. Siinä on se sun oma saari, minne sä spawnaat. Ja sit siinä on vielä, onko se 4 vai 3 saarta lisää. Et mä tuun tekemään siitä varmaan myös Let's Playtä jossain vaiheessa. Jos tää nyt rupeaa sujuttaa videoiden tekeminen, että tulee katsojia. Niin, mutta vähän veikkaa, että ei tuu, mutta aina voi yrittää. Että niin. No niin, laitetaan tästä rappuset vaikka tuonne ylöspäin. Saadaan sinne mulle talo. Joo. Tähän tulee mulle tosi kiva mesta. Nyt käytän tätä puuta. Paljonko meillä on vielä ihan pari minuuttia aikaa. Sori. Mulla ei oo rekisteröityä, mitä se on, niinku, onko se ostettu vai mikä, mä en oikein tiedä. Bandicami, että mulla vaan se, mikä tavallaan niinku, siis se millä voi kuvata vaan 10 minuuttia. Joten mulla tulee noin 20 episodeja tätä, ja ne kaikki on jotain tällaisia, tämän pituisia. Joten tää ei tule pitkä sarja. Koska Bandicam. Mä en halua Frapsia, kun sen pitää ostaa. Mä en oo ihan varma, mutta mä tuun hommaa vielä joskus sellaisen kunnollisen. Joskus. Muistakaa, joskus. Että mä yritän saada näitä episodeja täällä Bandicamilla. Niin, aika rupeaa tulee täyteen. Vielä nopeasti teen rappuset tonne ylös tästä. No niin. Tähän tulee taas yksi taso. Tähän tulee tällainen aika iso puumaja tänne. No niin, nyt aika rupeaa tulee täyteen. Että morjesta vaan teille, että niin, tästä tää alkaa tää Minecraft-episodeet. Suvatkaa ja tykätkää jos piditte ja et moro.